Iskä, mitä sä teet? Missä tätä mökki kesäkuntaa? Hei, mutta tää on aika sotkusta. Eiks meidän kannattais palkkaa ammattilainen Turpa kiinni nyt ja tuu auttaa isää. Katoppas jos ne sähköt toimii. Ei ne toimii. No kato, kyllä ne toimii. Isä näyttää. No täällä ne kyllä ei toimi. Pitääkö mennä sähkökaappi etsimään? Missä se sähkökaappi nyt on? Iskä, hei, täällä on se sähköboksi. Häh? Missä? No täällä. Mitä? Mitä tää nyt on? Hei, isä, pitäisikö ehkä ottaa tätä ammattilaiset tänne? Häh? Ei mitään ammattilaista tänne halua, mitään isoa firmakorporaatioa riehumaan. Ei. Siitä tulee hedari. Kyllä me osaamme tätä hoitaa. Hei isä, tästä tekijätorista löytyy sitten oikeat tekijät oikeisiin tehtäviin, niin... Anna se puolin tänne. Ei tarvi iso korporaatio. Ai kato. Tänne pääsee sähkömies heti. Tilataan heti. Miksi sä et poika heti sanonut tästä hei? Ei nyt loppuu tämä. Tästä lähtee käytetään pelkästään tätä tekijätoria. Ja nyt mä menen poika lukemaan lehteä.